Joskus voi tuntua siltä, että sivun käyttäminen ei ole paras mahdollinen tapa, varsinkaan jos aineisto on laaja. Tässä tapauksessa kannattaa tutustua oppituntiin. Oppitunti koostuu sivuista ja lyhyistä kysymyksistä. Tämä toimii parhaalla tavalla siten, että yhdellä sivulla aineistoa on parin, kolmen, neljän minuutin verran, että oppilas lukee tai kuuntelee jotain, ja jonka jälkeen hän siirtyy seuraavalle sivulle, jossa on lyhyt kysymys tästä edellisestä. Kun kysymykseen on vastattu oikein, oppilas jatkaa taas uudelle sisältösivulle, jossa aineistoa on taas jonkun minuutin verran. Tässä emme tutustu ollenkaan näihin asetuksiin, vaan jatkamme eteenpäin. Aloita ensin lisäämällä sisältösivu. Tähän voit lisätä videoita ja tekstiä. Tähän kirjoitamme sen tekstin, jonka haluamme, että näkyy napissa. Ja valitsemme, mihin siirrymme, kun oppilas napsauttaa nappia jatka. Tämän jälkeen lisäämme kysymyksen. Tässä ovat mahdolliset kysymystyypit, eli esseet, lyhyt vastaus, missä käytetään yhtä sanaa, monivalinta, numeerinen, oikein vai väärin, tai sitten yhdistetään sanapareja. Ensimmäiseksi kirjoita tähän oikean vastauksen tähän kysymykseen. Eli kyllä, tämä käsittelee Moodlea. Tähän voit kirjoittaa sen palautteen, jota haluat, että oppilas saa, kun hän vastaa oikein. Ja seuraavaksi valitsemme, mihin päädymme, kun oppilas vastaa oikein, eli seuraava sivu. Väärä vastaus on tässä tapauksessa ei. Tähän voin antaa palautteen. Ja tästä valitsen, mihin oppilas päätyy, kun hän valitsee väärän vastauksen. Ja voin valita vaikka se edellinen sivu. Voimme ensin katsella, jolloin tämä näyttää tältä. Eli osa 1. Tässä on sisältö. Luemme, kuuntelemme, katsomme ja jatkamme kysymykseen. Kyllä tämä käsittelee Moodlea. Vastaus oli oikein, joten pääsin eteenpäin. Tästä raportit voit nähdä, miten oppilaat ovat tästä suoriutuneet. Koska yksikään oppilas ei ole vielä suorittanut tätä, en voi nähdä mitään tietoja tässä välilehdessä. Ja tässä voin arvioida esseetehtäviä, jos minulla on sellaisia. Ja palaan muokkaa välilehteen, jolloin voin jatkaa tätä muokkaamista. Lisää ryhmä, päätä haara, päätä ryhmä. Niitä ei kovin usein tarvita, vaan sinulle riittää lisää sisältösivu ja kysymys.